Uimataito on kansalaistaito. Nyt se kesä on täällä. Nyt me päästään pulahtaa mökkirannasta milloin tahansa. Me voidaan ottaa kajakki, lähteä melomaan. Voidaan mennä soutelee, ihanasti katsoa auringonlaskua, nauttia meidän vesistöistä oikein kunnolla. Mutta joka kesä me joudutaan myös lukemaan niitä surullisia tarinoita. Yli 50 suomalaista hukkuu tapaturmaisesti kesäisin. Tänä kesänä mä toivon, että me toimitaan toisin. Koska se voi tapahtua kelle tahansa. Pidetään huolta itsestämme, pidetään huolta myös toisistamme. Tänä kesänä mä toivon, että sä käytät niitä pelastusliivejä. Mä toivon, että kun sä meet uimaan, että sulla on uimari, poiju tai kaveri siinä lähellä. Että sä uit rannan suuntaisesti, oot lähellä. Me Suomen Uimaanvetus- ja Hengenpelastusliiton puolesta toivotaan teille erittäin turvallista, ihanaa ja aurinkoista kesää. Pysytään pinnalla.